Terve tänään pelataan Bloxfruitia, hä? Okei, sir. Hei muuten, joo, tää on Thirdsissa, mutta... Okei, mä käyn rollaamassa. Voi ei. Oh no. Mitä tapahtuu? Miten mä sain äijä sai lihon! Mä vaadin Okei, katsojat, tämä ei ole oikea Bloxfruit. Tämä on admin Bloxfruit. Tang! Wow, mä sain kontrollin! Tyypit, mä sain taas Dragonin. Wow. Sori, kun ei tullut muuten pitkän aikaa videoita, kun mä pidin pitkän tauon, Joo, mä pidin aika pitkän tauon ja se pidentyi lisää. Sen piti olla oikeasti viikon tauko, mutta mä en tiedä miten siitä tuli näin pitkä. Herran jestas, kuinka paljon fruitteja täällä. No okei, vaan 3 fruittia, mutta onko ne hyviä? No todellakin on hyviä. No, Dragon, Dog ja Ice. Muuten, jos haluatte, niin minä voisin kuvaa Bloxfruit-videoita, koska minä olen kohta max level. No tässä pelissä on max level suoraan. Tin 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 tin. Moi, katsotaanpas tämä. Katsotkaa tämä. Kautta TP ja toi. Sen piti toimia olla. Se toimii! Tää mini-äijä varastaa tän fruittei. Herran jestas, aika paljon fruitteja maassa. No, mä menen tappaa. Katsotaanpas onks Captain Elephant tullut. Captain Elephant. Ja onks tässä pelissä edes Captain Elephantti? Ei näytä olevan. Tää tyyppi sanoi let's hide. Missä?
Tyyppi, minä haluan tappaa sen. Pystyykö näitä tappaa? Tai pitäis... Oh no. Oh no. Mulla on liikaa fruitteja. Nyt pakko. Nyt meidän täytyy lähteä karkuun. Okei, nyt mä droppasin mun kaikki fruitit tähän. Mun ja Oh no! Okei. Okei, mun puhelin kaatui ja meidän piti ottaa kaikki, koska... Mitä ihmettä täällä tapaa? Noin. Tää! Ei! Part 2 myöhemmin.